Kyllä Sport on löytänyt nimenomaan tärkeässä vaiheessa tuonne kahden kärkiketjun taakse myös toimivat yhdistelmät. Sitten pääsee Jokipojat vastaan, mutta Laitinen selvittää rangaistuslaukaus. Näyttää tuomari. Ei todellakaan, ei missään nimessä. Ei tietenkään päässyt ampumaan, mutta ei tosta voi rangaistuslaukausta antaa. Kajaanissa olisi annettu. Tässä nähdään hidastuksena Kaijomaahan pieni koukku Halavalta. Ja mailan nosto vielä. Ei tässä kyllä mitään rangaistuslaukauksen arvoista mielestäni ole. Katsotaan miten suoriutuu. Kaijomaa, mutta Jarno Laitinen hoitaa. Se oli aika vaisu yritys vai mitä? Kyllä, ihan näki pitkälti mitä yrittää, että Japa hoiti hienosti tää, että ei mitään ongelmaa. Tuossa ei mielestäni missään vaiheessa näkynyt tuollaista niin sanottua tappajan vaihtoa, että nyt käydään tekemässä maalit. Konttinen, Kujanpää. Kujanpää kääntää Virkkuselle. Virkkunen nousee sieltä ja loistavaa pattia. Torjunta Karhulta ja lisää tulee Piispanen, mutta osuu siinä Gröndalin jalkaan. Piispanen rohkea syöttö viivaa pitkin Konttiselle. Konttinen kääntää kulmaan Virkkuselle. Ja Konttinen pitää viivan kiinni. 4 sekuntia ylivoima-aikaa jäljellä. Kujanpää. Ja vaarallinen syötön katko ja Puustinen on yksin läpi vai jäähyaitiosta ja ujuttaa kiekon Laitisen jalkojen välistä. Näin ei saisi käydä. Ylivoimalla pitäisi varmistaa nimenomaan tuossa lopussa, että kaveri ei pääse iskemään. Nyt se ajoitukset osuivat täysin Sporttia vastaan. Kyllä, että siinä varsinkin kun vielä toinen puolustaja maali edessä Gröndal ja sitten tämmönen poikittaisyöttö Miri haki sinne lättyä takatolpille, että siitä saatiin poikki. Ja en tiedä, Japa mun mielestä antoi pienen merkin sieltä mailalla, että pitkää kaarrosta kääntää Uitolle. Uitto ampuu ja irtokiekkokin tulee, mutta siellä ei ole jatkajia Kotka-paidoillaan. Tuhkanen. Nyt on maskia ja kiekko on maalissa! Niko Tuhkanen vai oliko se Erik Riska, joka ohjasi? kyllä, niin vanhat merkit paikkansa pitää, niin varmaan Eki osuu siellä taas. Että Katsotaan Tuhkanen. Siinä on 2 Sportin miestä ja 2 Jokipoikien miestä ja kyllä se on Eki Riska. Kyllä hienosti jälleen ohjaa siitä, että näitä tarvitaan, että sinne äijää maalille vaan ja vapaa ja kiekkoa sinne. Niin. Ja kiekko jää vielä siinä Jokipoika-pelaajien jalkoihin ja siitä ei suoraan päästä alueelle ja Sport saa vaihdettua ainakin muutaman miehen sinne. Konttinen sinne tulee Rajalaa ja loistavasti hakee Roope Rannan. Tässä on nyt sitä Rajalan näyttää, kun miehestä puhuin, onko? Joo, kyllä se hakee tuota rantaa tuolta tolpelta, se liikkuu tuolla vahvasti, että siinä pitäisi päät pyöriä ja noin 4 läpi syötöthän ei pitäisi olla mahdollisia, että Sieltä, ja nyt 2-1, Nab ja kiekko maalissa! Kim Nab on kerran aikaisemminkin onnistunut Jokipoikia vastaan aika tärkeää paikkaa. Nyt Juuso Mörsky, loistava syöttö tuosta kovista estelyistä huolimatta ja Nabi näkee tuolta jalkojen alta kiekon mentävän aukon ja kädet kattoon ja peli tasa. Järvinen taas nostaa Jokipoikien hyökkäystä ja aivan oikeaoppisesti lähtee hakemaan laukausta. Siinä Lehtisen syöttö pomppaa Järviselle ja Järvinen tuo kiekkoa Sportin maalille ja se on edelleen Jokipojilla ja Blomqvist ratkaisee. Näin siinä käy. Kiekko toimitettiin maalille ja hirveä hässäkkä ja Jokipojat ottaa toisen kiinnityksen.
Kyllä, ja siellä on lähestulkoon kaikki 10 pelaajaa samalla alueella. Ja tommonen vaan heitto sitten sinne päin, niin yleensä näin ne ratkaisee ja sille ei voi mitään.